Sitten mä jo tossa, kun mä hain pyykkiä, sit mä hain mun muovikodit. Ei jumalauta se taas niin ja ei jumalauta kun mä en sitä muistanut. Kuulitte varmaan kun kopsahti lattialle, niin taas se lähti. Taas lähti muovipullo niin saatanasti lattialle. On kauta kun tää on perseestä. Se pitää niin varmasti ottaa toi jääkaappi auki, että kun sitä ei vaan muista kerta kaikkiaan, sitä ei muista. Juman kautta se tuli sieltä voimalla lattialle. Kyllä rupee vituttaa tommonen. Se on saatava äkkiä kuntoon toi. Juomanahan... Perkele, helvetin perse. Jumalauta, kun tää nyt lähtee. Ja sitten se kuohua, voi saatanan. Mitä uuni on silloin, kun kala on uunissa, niin... Oho, näin pääsee vettä, näin... Perkele! Vittu, tää yhdellä kädellä onnistu, saatana! Vittu, Aissa! Vittu, menasin pudota, vittu. Astui harhaan. Astui harhaan, perkele. Näin sitä käy, kun astutaan harhaan täällä luolassa. Oho, voi jumalauta, mulla rupesi taas toi. Nyt täytyy mennä varmasti kotiin. Mulla meni taas... Ai vittu! No niin, voi vittu. Tiedätkö sitä mitä nyt käy? Saatana. Vittu, löysyt. Ai saamari talon. No niin, voi jumalauta. Ja nyt mä avasin sormenikin vielä. Tossa tuli haaveri. Vetäsin sormeni tohon puukkoon suoraan. Tuli haaveri, perkele. Tää päivä lähtee ihan perseestä, aivan käsistä tää päivä. Nyt voin sanoa, että nyt vituttaa. Mä oon vituttanut jo heti aamusta, kun noi salatit lähti. Nyt tuli haava käteen. Haava tuli sormeen ja mitäs vielä tässä tapahtuu? Tää päivä pitää äkkiä nukkua helvettiin tää saatanan perjantai. Tää on perseestä. Nyt vituttaa. Voin sanoa suoraan, että... Nyt meinasin tulla alas vähän. Lefti, niin mä oon ihan varma, että tästä rullaantui perkele. Menikö tosta kierteet, tosta päästä, menikö tosta päästä kierteet, vai rullaantuko ne kierteet tuolta? Menikö ne tuolta kierteet, vai sitten tästä? Eli kummasta nyt meni saatanan kierteet, kun en saa rullattua tätä paikalle.